Ivi Lehto. Oskari Heikkilä. Piha kokeilee, maalin edustaan tulee. Vielä olisi paikka. Juuso Salo kokeilee ja Tiikerit voittaa tämän ottelun. Se on Juuso Salo ajassa, kun jatkoaikaa 8 sekuntia jäljellä. Ja se on Tiikereiden tämän kauden viimeinen osuma. Ja sillä kaadetaan ylivoimaisesti F-liigan paras joukkue. Classic Tampereelta. Mutta se tulee niin sanotusti väärältä puolelta, vähän kenties vielä jalkoihin se syöttö, niin se ei sit olekaan ihan niin yksinkertainen, mutta kyllähän Mäenpää siitä ehdottomasti olisi maali pitänyt naulata. Hienolla liikkeellä ja nyt mennään nyt on komea maali! Ottaa sitten vähän hankalammasta paikasta, kyllä. Jos ei äsken tehnyt tyhjiin, niin nyt ottaa siinä. Se oli semmoinen vaatimaton vajaa 40-metrinen juoksuja. Pistää siinä Mirko Soini sen keskialueella. Täältähän hakee ensin vähän vauhtia volttilähdöllä oman maalin takaa ja ujuttaa tuossa Mirko Soinisen jalan mailan alta pallon keskialueella. Ja Krumins ohittaa Matilaisen ja nyt on sitten aivan läpi. Valtteri Viitakoski harhauttaa Jääskeläisenkin ulos, mutta rystylaukaus hieman vierähtää tuossa lavan päällä ja laukaus ohi maalin. Alkki. Oi, mitä käsiä Lauri Alkilta. Ja ai, kyllä maistuu. Tämä maistuu. Nyt Lauri Alkki napauttaa pallon sinne ylänahkaan, mistä puhuttiin jo tuossa aiemmin, että olisi voinut painaa sieltä, otetaan pallo talteen. Oliko Alki kauden ensimmäinen, kun se yksi maali taidettiin ottaa Alkilta pois silloin, mikä näytti jo, että Alki olisi sillä aikaisemmin tällä kaudella tehnyt.